En pelaa. Kyllä mä aina välillä pelaan Call of Dutyä tai tota Madden NFL-peliä, mutta tota, en hirveästi, enkä Fortnitea en pysty pelaa yhtään. Se on ihan ohi meikäläisen suuntaan. Ei se vaan, se ei oo mun juttu. This is Fatality, Esports World Champion. I'm here at the Golden Knights game. I want to know how many kills you got in your video game. I'm at 6 million. What about you, Hala? How many kills I have? I have no idea how many kills I have. If I play the game, I just play it for fun. I don't have 6 million, let's put it that way. Elokuvia tulee katsottua paljon, on-demand-elokuvia ja sitten tulee pelattua korttia jonkun verran jätkien kanssa ja varsinkin koneessa aina matkalla. Niin korttia tulee pelailtua, mutta ei mitään ihmeistä. Enitenhän tulee nukuttua näillä reissuilla. Että ohjelma on kova, niin aina myöhään perillä ja nukkuu myöhempään aamulla. Niin sitä tulee tehtyä paljon. Et tietysti sitten niin elokuvia, dinneriä, korttia, se on niin kuin se perus. Semmoinen peli kuin 13 up, 13 down. Se on niin kuin valttipeli. En ole hirveästi enempää sitä selittää. Ei, siinä lähtee lapasesta liikaa. Ylivoimaisesti. Ei oo. Mä valitan joka päivä meidän halliäjille meidän saunasta. Kuin säällittävää se on. Päivä jossain vaiheessa saadaan sekin hoidettu. Tarvii varmaan lennättää joku Suomesta tänne tekemään sen saunan. Nyt vai kesällä? 115-120. Mun oli aina 19. Tai 19 oli yliopistossa 3 vuotta ja se ei ollut, sitä mä en saanut, kun mä menin ensimmäistä kertaa Wildiin ja se oli tota noin, niin ensimmäinen numero, mikä mulle annettiin ja siellä tuli hyviä menestyksiä heti alusta asti, niin päätin vaan pitää sen. Se on myöskin numero, mitä hirveän monella ei ole, niin ehkä se on sillä mielellä ihan ok. Jos menee joskus aina maajoukkueeseen, niin saa aina oman numeron. Varmaan, että unelmat on tärkeitä ja että työ voittaa taidon ja tämmöisiä normaali juttu. Aurinkolasit varmaan. Mä olin Houstonissa AHL:ssä ja olisinkaan mennyt ostaa aurinkolasit ensinnäkin. En tiedä kuinka varmaan aurinkolaisessa tarve, siellä oli hemmärän kuuma ja aurinko paistoi sen verran hyvin. Se oli mun mielestä ensimmäinen. Eikä se tunnu siltä, että olisi, että meidän fanit on aika lepposia ja siis ne on vaan onnessa, että me ollaan täällä ja tykkää käydä peleissä ja siis he tietää, että meillä on hyvä joukkue ja pystytään tekemään sitä sun tätä, mutta ei semmoista niinku painetta, niiltä ei tule yhtään. Että on kyllä tosi lepposa kaupunki sillä tavalla. Sillä että ei tule niinku ulkopuolista, sosiaalimedia on aika rauhallista ja kävelee, menee ravintolaan tai mitään, niin ihmiset ei tule hirveästi puhumaan jääkiekosta. Et voi olla, että tulee sanoa sulle moi, mutta ei, niinku, ei tarvitse puhua, että mikä sua vaivaa, kun 6 peliä tehnyt maaleja. Että se sillä tavalla aika lepposa. Että aika semmoinen happy family kaupunki.
ei ole paineita ja ihmiset tulee vaan pitää hauskaa ja nauttia. Se myöskin auttaa meitä rentoutumaan. Suku on lähtöisin niin Luvialta päin, mutta en ole hirveästi niin tehnyt mitään suurempaa löytöä. Varmaan perhettä ja siis sisarukset, kun ei saa hirveästi ei pysty viettää aikaa heidän kanssa, niin se on välillä vaikeeta, mutta he on varsinkin just siinä iässä, että tekisi mieli olla enemmän mukana heidän jutuissaan, mutta se ei ole valitettavasti mahdollista.